Tervetuloa tänne uudesti valaistuneeseen nurkkaan, jos sitä nyt huomaa, kai sen huomaa. Tuosta lampusta lähtee joku tämmönen vanhan sähkölaitteen haju, ehkä se jotenkin kuuluu asiaan. Joo, viikko sitten suurin piirtein laitoin sen videon siitä, että jos haluatte esittää meille jotain kysymyksiä, niin saa esittää. Ja tehän esititte kysymyksiä. Mä oon positiivisesti yllättynyt tästä kysymysten määrästä, mikä sieltä tuli. Kiitoksia kaikille, jotenka nyt olisi sitten aika lähteä vastaamaan näihin. Tarkoitus oli mennä tuonne ulos jonnekin mukavaan auringonpaisteeseen tai muuta kuvaamaan tämän, mutta kun siellä on märkää ja tuhrusta ja kaikkea, niin tultiin sitten tähän uuden valon eteen. Mutta ennen kuin aloitetaan, niin vastausjuoma täältä auki. Hyvä. Lähdetäänpä käymään. En käy siis kaikkia kysymyksiä läpi, mä olen tänne poiminut mieleisiä, niin sanotaan vaikka näin. Mutta lähdetään liikkeelle. Ikää kysyttiin. Lähdetään tästä perusasioista heti liikkeelle. Tykkäsin tästä yhdestä kysymyksen asettelusta, joka oli siis, että minkä nuoruinen olet? Tämä olisi merkit, voisi kyllä jättää pois. Minähän olen siis 37 vuotta nuori. Mille alalle tai aloille olet kouluttautunut? No. Alun perin olen valmistunut ravintolakokiksi, silloin joskus hamassa menneisyydessä. Vähän sen jälkeen kävin, muistaakseni se oli nimeltään joku tietotekniikan perustutkinto. Se oli jotain siis enemmän niin kuin sähköalan koulutusta. Periaatteessa kävin ne kaikki opinnot, mutta ihan niin kuin virallisesti en sieltä koskaan niin kuin paperita saanut ulos. Eli siis mitään tutkintotodistusta en tullut hankkineeksi. Ja viimeisin koulu, mistä olen valmistunut, niin restonomiksi, eli ammattikorkeakoulun matkailu- ja ravitsemisalan tutkinto. Se on nyt niin kuin viimeisin. Ja tällä hetkellä käyn samaisen alan ylemmän ammattikorkeakoulun tutkintoa semmoisella vaihtelevalla tahdilla. Mutta kuitenkin periaatteessa opiskelen siis tälläkin hetkellä. Mitä teet työksesi? No menemättä nyt ihan kaikkiin yksityiskohtiin. Niin on tällä hetkellä töissä matkailualan projektissa, jossa minun vastuulla on sen projektin viestinnästä huolehtiminen, eli käytännössä siis hoidan meidän nettisivuja ja somekanavia ja kaikkea muutakin, mitä viestintään liittyy. Ja sitten myöskin kaikkia kokoustapahtuma, matkajärjestelyjä ja kaikkea muutakin pikkusälää, mitä siihen mukaan sitten tulee koko ajan sieltä sun täältä. Ja toki myös vähän niin kuin sen projektin niin kuin ihan sisällöllisiin asioihinkin niidenkin kanssa olen tekemisissä. Mutta enimmäkseen siis häärään viestintäjuttuja. Milloin ja keiden videoiden kautta löysit tämän kummallisen osan YouTubesta, eli näin laveasti jaoteltuna kameralle höpöttelijät? Tämä löytäminen, tai siis tämän puolen löytäminen, tapahtui syksyllä 2013, tai oikeastaan ehkä loppuvuodesta, mihin siinä ajoittuukaan. Ja olin siis tiennyt YouTubea jotenkin aikaisemminkin, mutta se oli mulle lähinnä vaan semmoinen paikka, missä oli musavideoita ja jotain random videoita jostain aiheesta X, jotakin hassun hauskaa tai muuta vastaavaa. Syy siihen, että me löysin niin kuin nämä tämmöiset, mitkä höpöttää kameralle, niin oli tämä Ylen tubettajat-dokumentti, mikä tuli silloin, tuliko se nyt sitten syyskuussa, lokakuussa 2013. Niin se oli niin kuin ensimmäinen kerta, kun sain jonkinlaisen kontaktin niin kuin tämmöiseen toimintaan, että hei, siis nämä niin kuin kuvaa elämäänsä, mitä ihmettä, miksi nämä tekee tämmöistä. Ja siinähän siis oli mukana Pasi Vihearho, Niilo 22 ja Iltapalamies. Eli siis näin niin kuin tubettajien keskuudessa tätä old school väkeä. Eli silleen kun kaikkien vielä pitäisi edelleenkin tehdä videoita. Itsekin olin silloin sillä hetkellä työttömänä, joten oli niin kuin aikaa lähteä miettimään itselle jotain uutta tekemistä. Tai siis niin kuin ajanvietettä lähinnä. Ja sitten aloin tekemään videoita. Ekaksi ne oli semmoisia epämääräisiä pieniä, siellä oli jotakin niinku viirivehkan sumutusta ja junanvessan kuvaamista ja jotakin basilikaa ja smoothia, jotakin tämmöisiä ihmejuttuja. Kaikki löytyy edelleen, sieltä kun vaan kelaa vanhoihin videoihin, niin kaikki on siellä tallessa edelleen. Ja siitä sitten jossain vaiheessa muutaman kuukauden sisällä ehkä niin kun se eteni siihen, että tulin sieltä kameran takaa tähän kameran eteenkin jopa ensimmäisen kerran jotakin selittämään. Joku lottopallojuttu oli vissi ensimmäinen video, missä olin ihan silleen niin kuin näin, tässä näin. Ja siitä se sitten on lähtenyt. Nyt ollaan niin kuin tässä näin.
Eli lähtökohtana oli se, että oli aikaa, tekemisen puutetta ja löysi jonkun uuden kivan jutun. Nyt sitten tehdään tätä. Suunnitteletko etukäteen videosi? No, kyllä ja ei. Iso osahan näistä on siis niin kuin enemmän tai vähemmän ainakin niin kuin jollain tavalla suunniteltuja. Et ei nyt vaan silleen, että naps kamera päälle ja mietitään, että jaa, mitä sitten tehtäisiin. Että muutamissa tietenkin on ihan selkeä käsikirjoituskin. Ja nyt sieltä, jos sitä videomassaa sieltä selaa läpi ja katselee, niin huomaa kyllä, mitkä niistä on selkeästi niin kuin ihan käsikirjoitettuja. Eli esimerkiksi nämä köyriäisjalla ja monijallaisuus ja kaikki siis tämmöiset haastattelumaiset pätkät, mitä siellä on itse itsestäni haastatellen tehty, niin ne nyt tietenkin tarvii selkeän käsikirjoituksen jo ihan sen takia, että on niin kuin selkeät repliikit, mitä siinä käydään läpi, kuvataan eri suunnista, niin totta kai se pitää nyt miettiä vähän paremmin etukäteen, mitä siellä meinaa tehdä. Mutta sanotaanko, että selkeästi suurin osa videoista on kuitenkin aika vähällä suunnittelulla tehtyjä. Et yleensä nämä syntyy sillä tavalla, että tulee niin kuin joku idea mieleen ja sitten toteutetaan joko siinä saman tien tai mahdollisesti sitten seuraavana päivänä, riippuu nyt mikä niin kuin tilanne on ja miten aikaa ja mitä kaikkea se vaatii, mutta niin kuin aika lyhyellä, mitä se nyt sanoisi, aika siitä kun idea tulee, niin on aika lyhyt siihen kun se video on jo valmis. Että niitä tehdään silleen. Esimerkiksi nyt tätä videoa varten, niin kyllähän me nyt on tietenkin miettinyt, mitä me tässä nyt suurin piirtein kerron ja mistä me kerron, mihin me vastaan ja näin päin pois. Mutta tätähän nyt ei sitä tarvitse tietenkään suunnitella niinkään paljon niin kuin kuvakulmien takia, koska ei nyt yhtäkkiä niin kuin vaihda tuonne jonnekin. Tietenkin tähän voisi ottaa joku toisikin kameran, mutta en nyt ota. Mennään tällä vielä kameralla. Eli lyhykäisyydessään, niin kyllä, suunnitellaan, mutta tietenkin sitten osa on myös hyvinkin silleen naps, tehdäänpä tämmöinen ja kuvataan se. Kuinka monta tuntia uppoo noin keskimäärin yhden videon tekemiseen? Tämä sivuaa nyt hyvin edellistä hiukan. Se tietenkin vaihtelee ihan videosta riippuen. Mun on hirveän hankala sitä lähteä arvioimaan, koska mä en ole koskaan niin kuin kiinnittänyt siihen kauheasti huomiota, että miten pitkään meillä menee. Niin kuin jo äsken sanoin, niin siellä on paljon semmoisia videoita, mitkä syntyy ihan niin kuin tuosta, noin tulee joku idea, kuvataan se ja se on sillä selvä. Se on niin kuin tunti tai allekin voi mennä semmoisissa videoissa, kun tulee semmoinen joku nerokas kuningasajatus, että hei, nyt tämän minä teen, tämä on tosi hyvä, kaikki tykkää. Mutta tietenkin siellä on sitten semmoisia, mitkä vaatii just nimenomaan enemmän sitä suunnittelua ja kuvaamista, editointiin menee enemmän aikaa. Kyllä se niin kuin, siinä on totta kai eroa videosta riippuen, mutta jos nyt pitäisi joku keskiarvo, keskimääräinen jostakin nyt repiä, niin ehkä 2-3 tuntiin. Menee per video, niin kuin siitä kun, no idea tietenkin voi tulla jo aikaisemminkin, mutta siitä kun niin lähdetään suunnittelemaan ja siihen kun se kuvataan ja editoidaan ja sitten se niin kuin pullautetaan tuben puolelle esille, niin ehkä 2-3 tuntia, kauhean vaikea arvioida. Hankala kysymys. Jatketaan videoteemalla. Kuinka tosissasi olet, kun teet näitä videoita? Me pitkään mietin, että miten tähän kysymykseen, niin kuin, mitä tästä nyt pitäisi niin kuin ajatella. Siis siinä mielessä tosissani on tietenkin, että niin kun haluan tehdä semmoisia videoita, mitkä, niin kun, mihin on itse tyytyväinen, mitkä miellyttää tai huvittaa itteeni ja on siihen lopputuloksen tyytyväinen. Mutta sitten taas, että niin kun, onko siinä mielessä tosissaan, että minä tähtäisin johonkin tiettyyn päämäärään näiden tekemisessä, niin ei. Et ei ole mitään semmoista isoa tavoitetta, mihin olisin niin kun menossa. Monista minun videoista kyllähän niistä nyt niin kun siis näkee, että jos ei nyt niin kuin tosissaan, ainakaan niitä ei ole niin kuin vakavissaan tehty. Että jos nyt hiukankin niin kuin jonkinlaista silmää omaa katsoja, niin huomaa kyllä, että niin kuin ei ne ole oikeastaan tehty muuta kuin, niin kuin itteeni huvittaakseni ja ajankuluksi. Ja ehkä sitten jos ne huvittaa jotain muutenkin, niin se on ihan hyvä juttu. Tietenkin siellä on sitten joukossa myöskin jotain ihan niin kuin siis oikeastikin vakavasti ja vakavammin otettavia videoita. Esimerkiksi nyt se vajaan parin vuoden takainen epätupajat-video, mihin liittyen oikeastaan minun on pitänyt tehdä, tai ainakin ollut mielessä tehdä uusikin video, koska aihehan on nyt oikeastaan jollakin tavalla taas pulpahtanut pinnalle, vaikka siihen kukaan ei ole millään tavalla reagoinut. Siis Sinätupa TV:hän on palauttanut niistä vanhoista epätupaajat jaksoista suurimman osan takaisin eetteriin ihmisten nähtäville julkisesti. Ja tähän ei ole kukaan niin kuin millään tavalla reagoinut, että niin kuin, mikä on pikkasen minua ihmetyttänyt, koska silloin
puolitoista vuotta sitten se reaktio oli niin voimakas, että kaikki otti siihen kantaa ja kaikki pääsääntöisesti oli sitä toimintaa vastaan, mikä on ihan ymmärrettävää, koska ne videot on melkoista kuraa. Plus se idea, mikä siinä on, on myöskin täyttä kuraa. Niin mutta nyt ketään ei tunne enää kiinnostavaa se asia. Että vaikka ne videot on siellä suurimmaksi osaksi taas takaisin tullut esille, niin ihmimit ei asialle, miten ei mitään enää kiinnosta. Ilmeisesti. En tiedä. Jos joku tietää paremmin tai haluaa ottaa kantaa, niin siitä ihan vapaasti vaan. Sitten videoasioista mennään ravintopuolelle. Mikä on sun lempiruoka? Kalasta tykkään vähän niin kuin joka muodossa. Maistuu kala, erinäiset pastat toimii aina, ne maistuu. Tietenkin ihan tämmöinen peruskotiruoka. Tykkään siis kaikista ruuista, mitä nyt omissakin videoissani on tehnyt, niin kyllä siis ne on kaikki ihan hyviä ruokia minun mielestä. Mutta jos joku yksittäinen ruoka pitäisi mainita, niin maksalaatikko, sehän toimii aina. Ja lörtsy. Lörtsy toimii aina. Jatkona tähän, oletko kylmän makkaran ja sinapin ystävä? No siis joskus harvoin, jos mulla sattuu olemaan jääkaapissa nakkia tai makkara, niin minä saatan syödä sitä kylmänäkin. Kesäaikaan etenkin, kun on ehkä varautunut siihen, että käy jossain niin kuin grillaamassa makkaraa, niin sitten saattaa tuolla jääkaapissa olla. Niin sitten saattaa illalla ottaa sieltä sellaisen yhden kylmän kyrsän ja mutustella sen. Mutta sinappia meidän siihen kyllä silloin käytä, että kylmä makkara menee ilman sinappia. Sinappi voidaan käyttää sitten, kun on se makkara on niin kuin grillattu ja lämmin ja nam. Mutta ei kylmää makkaraa sinappia. Paras peli, mitä olet pelannut ja miksi? Mehän nyt en siis lähtökohtaisesti hirveän paljon ylipäätänsä pelaa. Se on vähän semmoista kausiluontoista. Joskus saattaa pelata enemmän, joskus ei ollenkaan ja pääsääntöisesti ei ollenkaan. Ammoisina aikoina silloin joskus historian hämärässä, niin tahkosin todella paljon Microprosen Formula One Grand Prixtä. Se ajoittui suurin piirtein niille samoille ajoille, jos jotkut on katsonut tämän minun jonkun Formula-fanitusvideon. Niin siinä mainitsin myöskin asiasta. Ajoittui siis samoille ajoille, kun aloin seuraamaan formulaa noin niin kuin muutenkin. Ja siinä videossa taisi jotakin mainita, että kummin päin se meni, että pelasinko minä ensin ja seurasin sitten vai mitenpä se oli. Mutta ei ole ihan tarkkaa muistikuvaa, mutta kuitenkin ne silleen limittyy ajankohdallisesti aika niin kuin samoihin. Ja toki sitten sen peli niin kuin seuraavakin versiota 2 ja 3 tuli myös pelattu. Sitten Monkey Island-pelit, etenkin ne 2 ensimmäistä, niitä tuli aikoinaan pelattu paljon. Ne sijoittuu kaikki ajallisesti aika tuohon samoihin aikoihin, jonnekin 90-luvun ihan sinne alkupuolelle. Ne oli hyviä, hyvää huumoria, loistavia. Niitä voisi pelata edelleenkin uudestaan. Ja sitten uudemmista, niin Assassin's Creed-sarjan pelit on ollut semmoisia, mistä olen tykännyt kyllä. Sitä ihan ekaa en ole pelannut, mutta 2 ja 3 Brotherhoodia, nämä on ainakin nyt tullut käytyä läpi. Ja siis me tykkään sitä pelin maailmasta ja tunnelmasta, se on niin kuin tosi mukaansa tempaava. Ainoastaan sen pelin oikeastaan suurin ongelma sitten myöskin liittyy siihen samaan asiaan, eli ongelmana on se, että sitä ei ole niin kuin rohkeasti lähdetty tekemään pelkästään siihen tiettyyn aikakauteen sijoittuvana pelinä, vaan että siinä on pitänyt sitten ottaa tämä nykyaikaan oleva kytkös mukaan, mikä aina niin kuin katkaisee sen tunnelman, kun tullaan takaisin, hei Animus täällä, just olet siellä iskemässä joku tikari jonnekin niskaan, niin sitten taas, niin mennään pois. Mut joo, kuitenkin, siinä pärjätä. Ja tietenkin nyt sitten tässä taas, jos jotain niin lautapelejä miettii, me ei niitäkään hirveän paljon pelaa, mutta siis Carcassonne on hyvä lautapeli. Plus se toimii myös noin niin kuin kännykkäversiona äärimmäisen mukavasti, jos sitä vaan saa pelata semmoisen ihmisen kanssa, kuka ei ole ihan täysin. No, kuitenkin, siis sitä on mukava pelata myös kännykällä. Minkä elokuvan katsoit viimeksi? Onneksi me kävin pääsiäisenä leffassa, niin ei tarvinnut alkaa nyt katsomaan tässä viikolla jotakin leffaa, koska en olisi muuten kyllä muistanut, minkä olisin aikaisemmin nähnyt. Kävin katsomassa tuon Son of Saulin, eli siis kertoo näistä natsien keskitysleirien Sonderkommandoista, eli siis näistä vangeista, joiden tehtävänä oli auttaa muiden vankien tappamisessa. Siis aiheeltahan kuulostaa tietenkin hirmun lepposalta, sopi pääsiäisen oikein mukavasti. Me odotin sitä vähän niin kuin rankempaa leffaa, mutta sitten loppujen lopuksi se ei oikein niin kuin järkyttänyt eikä koskettanut niin kuin millään tavalla. Me vaan tuijotin siinä 2 tuntia sille. Alkoi vaan ärsyttää sen päähenkilön soololuita toilailu, mitä se siellä yritti säätää ja vääntää. Mutta siis ei, se ei nyt ei oikein jotenkin iskenyt mitenkään päin se leffa.
En tiedä, ehkä tässä on niin kuin nähnyt jo niin paljon tuohon aiheeseen liittyvää, niin kuin siis oikeasti järkyttäviäkin dokumentteja ja kaikkea muuta, että toi ei sitten oikein enää niin kuin liikauttanut mihinkään suuntaan. Sitten myös kysyttiin paljon suosikkibändiä, suosikkiartistia, suosikkimusiikkigenreä. Niin mä kuuntelen enimmäkseen popmusiikkia aika laajalla skaalalla eri muodoissaan, uppoo kyllä. No niin, ehkä parhaiten, mutta sitten niin tietenkin vähän joku aavistuksen rockimpi ja raskaampikin menee. Mutta elektroninen pop on niinku semmoinen, mikä yleensä toimii lähes poikkeuksetta. Suosikkiartisteja ja bändejä, tänne jotakin listasin. Zen Cafe kautta Samuli Putro on ollut pitkään, siis suosikki ihan sieltä Zen Cafe niin kuin ekolta levyltä asti. Sitten on Pink Floydia, Pet Shop Boysia, Daft Punkia. Nämä nyt menee siis nämä kaksi viimeistä sinne elektropopin puolelle ihan selkeästi taas sitten. Enigma, sitä on kuunnellut pitkään. Se aina sopii tiettyihin tilanteisiin oikein mukavasti. Sitten vähän rankemmasta, raskaammasta, niin Nightwish toimii. Tietenkin pitää pohjois-karjalaisena tukea paikallista bändiä aina. Parisin kevät on hyvä. Ja sitten tämmöistä uudemmista elektro-pop-elektro-jutuista, niin Kygo. En tiedä, miten se pitäisi lausua, Kygo, niin on hyvä. Ja tietenkin Robin. Oletko metsästänyt tai kalastanut? Mitä mieltä olet kalastuksesta ja metsästyksestä? Kalastanut olen toki siis hyvin, hyvin satunnaisesti. En edes muista koska viimeksi, mutta siis olen kalastanut. Ihan pääasiassa niin kuin mato-ongella. Olen jopa saanut joskus jotain kalaa. Metsästänyt en ole koskaan, enkä todennäköisesti tule koskaan metsästämäänkään. Mä en koe sitä niin kuin edes ajatuksen asteella millään tavalla omaksi jutukseni. Mutta en myöskään siis tyrmää niin kuin muiden metsästysharrastusta. Et minusta on ihan hienoa, jos ihminen pystyy sitä kautta sillä tavalla hankkimaan itselleen niin kuin ruokaa, ravintoa, elantoa. Se on ihan hienoa. Mutta sitten taas niin kuin ihan muuten vaan huvikseen metsästämistä, niin en ymmärrä. Et siinä pitää olla sitten joku järkevä hyötytarkoitus sillä hommalla. Minkä kirjan suosittelisit lukemaan ja miksi? Nyt minä unohdin ottaa sen kirjan tähän mukaan. Pikku hetki. No niin. Eli minä pitkään seisoin tuossa kirjahyllyn edessä eilen, kun siis halusin ottaa semmoisen kirjan, mikä omastakin hyllystä löytyy. Sieltä kävi useita vaihtoehtoja mielessä, mutta sitten lopulta päädyin tähän. Eli Douglas Adamsin Linnunrata-trilogia, sanon trilogia lainausmerkeissä, koska siis siihen kuuluu viisi osaa. Linnunradan käsikirja liftareille, maailmanlopun ravintola, elämä, maailmankaikkeus ja kaikki terve, kiitos kaloista ja enimmäkseen harmiton. Tämä on kirja, jossa on siis tämä on kielellisesti aivan loistava, aivan siis niin kuin absurdia tarinaa seikkailusta avaruudessa. Tätä on siis helppo suositella kaikille. Ei ole siis vaikealukuinen, hyvinkin kevyttä kamaa, mutta siis huumori ja tämä verbaali ilottelu on tässä niin kuin loistavaa. Eli jos joku kirja pitäisi nyt ihmisille sanoa, että lukekaa tämä, niin lukekaa tämä. Tai jos ette halua koko tätä opusta lukea, niin lukekaa vaikka sitten edes noin 2-3 ensimmäistä kirjaa, joiden nimet näette nyt sitten kaiketi tuossa noin. Hankkikaa sinne. Löytyy kyllä. Edelleenkin monesta paikkaa kirjakaupasta. Mistä oot hankkinut noin hauskan huumorin tajun? Tää on nyt vähän tämmönen kysymys, mihin on ehkä itse vähän niin kuin jäävi vastaamaan millään tavalla. Enkä oikein niin kuin tiedä tähän mitään vastausta. Ehkä siinä on ripaus jotakin verenperintöä. Mahdollisesti. Ehkä me on riittävästi lukenut tämän kaltaisia kirjoja, tai ylipäätänsä lukenut paljon. Sehän niin kuin siis kielellisesti kasvattaa ihmistä, kun ihminen lukee. Mitä enemmän lukee, niin sen sujuu niin kuin runsaampaa se omaakin kielenkäyttö ja ehkä ajatukset ja näinkin paranee ja viisastuu ja monipuolistuu ja kaikkea muuta vastaavaa. Kannattaa myös juoda paljon. Ehkä sitten myös niin kuin semmoinen joku sopivasti vilkas mielikuvitus edesauttaa sitä, että jotakin epämääräistä pulppua päästä ulos. Tai jonkinlainen tämmöinen kyky tai taipumus jotenkin ajatella ja nähdä asiat vähän niin kuin eri vinkkeleistä kuin miten ihmiset yleensä ajattelee. En tiedä. Tämä on siis sen jonkun muun kysymyksen lisäksi, mikä tuolla oli, niin tämä oli äärimmäisen hankala kysymys. En tiedä oikeaa vastausta. Kukaan ei tiedä vastausta.
Muistorikkaimmat hetket viimeisen 5 vuoden aikana. Näitähän piti sitten lähteä ihan niin kuin jo mietiskelemään. Mutta yksinä tulee ainakin mieleen ilosadelot viikonloput, mitkä kaikki nämä niin kuin joensuulaiset ja pohjois-karjalaiset ainakin tietää, että sehän on täällä aina iso juttu, hieno juttu. Ja etenkin ne kerrat, jolloin me on ollut siellä siis niin kuin talkoohommissa, vapaaehtoishommissa ihan niin kuin vastaavan roolissa. Eli minulla on ollut siellä joku oma vastuualue, mistä minä olen huolehtinut sen festarin ajan, hankkinut sinne työntekijät ja katsonut, että se homma toimii. Siinä on tietenkin aina oma työmääränsä, mutta sitten tietenkin palkkioksi sitten saa niin kuin pääsyn sinne festareille. Ja kyllä niistä jää aina hienoja muistoja, kun siellä porukalla tehdään jotakin. Yhdessä saadaan iso kokonaisuus aikaiseksi, niin ne on aina ollut muistorikkaita juttuja. Sitten ehkä vähän uudempaa, niin no uudemman 5 vuotta, en nyt mikään kauhean kaukana voi tietenkään olla. Eka kerta formulakisossa paikan päällä, yllätys yllätys, tämä piti tähän ottaa. Tapahtui siis Barcelonassa 2013 toukokuussa. Ja sitten tietenkin kaikki nämä pitemmät pyöräreissut, mitä me on tehnyt, niistä nyt ei täällä videoiden puolella ole kauheasti puheltu yhtään mitään, mutta kuitenkin olen siis harrastanut ja harrastan siis niin kuin pyörämatkailua. Eli olen 4 kesänä kiertänyt Suomea ristiinrastin siellä täällä etelärannikolla, Keski-Suomen läpi edes takaisin länsirannikolla, Pohjanmaiden läpi viimeksi. Niin ne on semmoisia, mistä jää aina kyllä mieleen ja muistiin asioita. Ja sitten ehkä nyt tähän tubetukseen liittyen, niin kaikki nämä meidän lörtsy-onkalot ja enkalot ja konkalot ja mitä näitä kaikki on ollutkaan. Eli siis kun on päässyt tapaamaan tätä niin ns. Omaa porukkaa täältä, mihin tuben kautta on tutustunut, niin ne on ollut kaikki hienoja tilaisuuksia, tapahtumia, hetkiä, viikonloppuja. Etenkin ensimmäinen lörtsy-onkalo, mikä reilu vuosi sitten pidettiin tuolla Hankalalla Salmella. Ei silloin nähty, suurin osa oltiin jo nähty niin kuin aikaisemmin sitä ennen, mutta se oli ihan hieno viikonloppu siitä huolimatta, että oltiin niin kuin pidemmän aikaa samalla porukalla yhdessä. Ja sitten yksi, tämä tuli ihan randomisti nyt mieleen tuossa vielä eilen illalla, kun nyt kerta muistorikkaista hetkistä puhutaan, niin tästä on väläys viime syksynä tehdyltä videolta, se oli joku matkavlogi nimellä muistaakseni. Siellä näkyy pieni pätkä siitä, kun minä olen Pyhätunturin laella auringon laskiessa, silloin joskus syys-lokakuussa, milloin se mahtukaan olla. Ja täytyy sanoa, että se iltainen kävelyretki oli kyllä muistorikas siinä mielessä, että se oli ihan idioottimaista lähteä auringon jo laskiessa kipuamaan jonnekin tunturin laelle yksin ilman mitään taskulamppua, otsalamppua niin kuin vieraalle reitille, mikä on siis niin kuin vaikeakulkuinen, loppuosaltaan merkitsemätön reitti, semmoista kivikkoa, niin ja siis siinä ei ollut niin kuin mitään järkeä. Siis aurinko laski sinä aikana, kun me olin siellä huipulla, mulla oli niin kuin hirveä kiire päästä pois sieltä takaisin hotellille, niin kauan kuin edes vielä jollain tavalla valosaa. Siinä näkyy siinä samaisella videolla sitten sen tunturilakipätkän jälkeen semmoinen täysin musta ruutu. Siellä ei ollut ihan niin pimeätä, mitä se näyttää, mutta siellä oli jo todella pimeätä, kun me videoa viimein löysin itteni takaisin semmoiselle leveälle tasaiselle baanalle, mistä me tiesin, että tästä me löydän niin kuin hotellille. Mutta ne oli äärimmäisen jännittävät muutamat tunnit, mitä me siellä seikkailin. Haluan joskus lähteä Pyhätunturille uudestaankin, käymään siellä ihan oikeasti huipulla. Nythän me vielä pikkasen kiersin sen huipun, koska sen verran tajusin, että jos me lähden sinne nyt ihan huipulle kiipeämään, niin me ei pääse sieltä niin kuin ikinä valosan aikaan alas. Että se oli hyvin muistorikas reissu, mutta halusin joskus mennä käymään siellä ihan niin kuin ajan kanssa ja valosalla. Sitten viimeisimpänä suurena kysymyksenä, mikä on elämän tarkoitus? No, tähänhän nyt sitten suuresta viisaudestani varmasti kaivan jonkun äärimmäisen hyvän vastauksen. Tähän voi vastata oikeastaan siis 2 tavalla. Eli tämmöinen viisaampi, syvällisempi näkökulmahan on se, että elämän tarkoitus on nauttia siitä elämästä ja kaikkea tätä ympärillä olevaa kunnioittaen tehdä niitä asioita, mistä oikeasti tykkää. Tämä on nyt tämmöinen hieno filosofinen näkökulma tähän asiaan. Ja sitten, jos sitä haluaa jotenkin tiivistetymmin kertoa, niin elämän tarkoitus on 42 ja pyyhe pitää olla aina mukana. Kiitoksia. PS, Ressulle terveisiä, ei ollut rolli.
Ja sitten oli vielä yksi bonuskysymys. Kysymys ei ollut kysymys, vaan lähinnä toteamus kysymysmerkillä. Mielipide Anssi Vaittisen Viiksistä.